No niin, moro vaan kaikille sinne ruutuuden toiselle puolelle jälleen kerran. Nimi on Nitro ja tervetuloa seuraamaan uutta jaksoa Minecraft Dungeonsia. Pahoitteluni edellisestä osasta on vierähtänyt hetki aikaa. Oon ollut tosiaan töissä tuolla kotopuolessa ja on alkanut kesäkurssit ja kaikki, niin mulla on tässä aika paljon kaikkea tekemistä, niin ei oo hirveesti ei oo niin paljon aikaa tehdä videoita, mitä mä oletin, joten ei ihan tuu niin hirveellä tailla. Mä teen silloin aina, kun jaksan ja pystyn ja silleen, mutta kumminkin. Otetaan täältä random artifactit. Flaming quiver, ei välttämättä tarvita tuota. Mulla onko äänet aika kovalla. Ota itselleni vähän hiljemmällä niitä. Yes, sitten blacksmithiltä joku random scatter crossbow. Tsekataanpa mikä tässä on. Speedia lisää. Se scatteraa jotenkin. Mitäs se vertaa tähän näin? Poveri jonkun verran vähemmän. Ehkä mä en nyt tuohon... ehkä en vaiha sitä mihinkään. Hetki taas, kun tätä tullut pelattu, niin varmaan... saattaa olla, että menee vähän kusisesti nämä ekat ekat muutamat minuutit, mutta ei siinä. Meillä on Redstone Mines tuolla seuraavana. Joo. Kyllä. Joo, eikä me mennä Redstone Minesiin. Tästä me voidaan periaatteessa... voidaan ottaa difficulty vitonenkin jopa, mutta... difficulty 2, mikäs mä meidän poveri on 9. Tää on vähän, taas vähän turhan vaikea, mutta taas sitten niinku turhan helppo. En mä tiedä, milläkään difficultylla me nää mentiin. Nää me mentiin kakkosella aika kumminkin. Mutta eiköhän se kakkonen on meillä tässäkin ihan hyvä. Eiköhän me toi voida mennä korkeammalla difficultylla joskus myöhemminkin. Redstone Mines, okei. There are unsettling rumblings in the mountains of the overworld. Whispered rumors say the Illagers are building something dreadful far beneath these ancient mines. Something of soot, metal, and flame. Only a hero such as yourself could brave the cavernous underground and uncover the truth. Näin on. Me olemme ainoa, joka pystyy mitään tekemään tälle vallitsevalle tilanteelle. Tää on hieno näköinen tää Redstone Mines. Kyllä täällä on tämmösiä niinku Redstone, vähän niinku tommosta, mitä tuotaan tommosta... kristallia tai vastaava. Locate villagers. Okei. Okay. Ei kai siinä. Me ei muuta kuin mennä vain. Hoh, okei. Okay. Meillä tulee eka violist. Varmaan kohta. On kyllä näin ihan side noteina. Pitää aina säästä mainita. Niin ensimmäisenä. Jaha, siellä menee redstone. Aina pitää, sää pitää olla aina ensimmäinen asia, jonka mainitsee. Mutta kun on niin julmetun kuuma. Jos niinkö, tuskinpa mua siihen suhteessa tunnette, mutta mä niinkö oon niinkö kuuman semmosen niinku, sanotaan yli 22, 23, no okei, yli 20, jos lämpöasteita on ulkona yli 20 ja aurinko paistaa, niin mitä? Okei, mä heitän tonne teidän teeksi tekeetä. Uff. Niin että jos on, tos Monster Spawneri, joo niin just, ammutaanpa vähän tällä bovilla kans, kun meillä näitä... no ei meillä hirveesti arrovei kyllä oo. Paskaks tuo. Niin mä oon siis kuuman sään... tai kuuma sää on mun niinku absoluuttinen inhokki, että mä en niinku... mä en tykkää yhtään, jos on semmonen tosi hiostava ja lämminkeli. Täydellinen, varsinkin kesäsää, täydellinen. Toki jos joka rannalle menee, niin silloin ehkä saakin olla se reilu 20, mutta... semmonen 15 ja 20 välillä... aah, niin jaa, tuo okei. Tuo tekee höpöä me tuo redstone vaunu, pitääpä muistaa. Okei, shadow formi. Hajaa. Niin, 15 ja 20 asteen välillä on niinku semmonen sweet spot mun mielestä, että saatte olla toki, saa olla eri mieltä, mutta... ai! Hups. Ah, potionia vähän ne kaikki onko. Ei mitään hätää. Niin, nyt on ollut aika kuuma kesän alku, niin mä oon kyllä niinku dislikeen tätä ihan huolella. Jaha, free the villagers. Okei, okay, mun pitää vaan right clickaa niitä, niin ne on niinku vapautettu. Mites mulla toimi toi mun tuo biivi, mikä mulla on? Vai kannattaisko mun vaihtaa se siihen mä vaihan se itse asiassa siihen tuohon. Koska tää oli paljon tehokkaampi tämmönen, jos on tämmösiä tosi paljon vihollisia. Se olisi ollut, jos on joku single target, joka pitää burnata, niin sitten se on parempi se biimi. Ainakin näin mä muistaisin omenaan naamaan. Okei, pitääpä muistaa väistellä noita hemmetin kärroja. Siitä on vapautettu.
Mä katon, että mä menin right klikkasin, että mä menin lyömään sitä villageria. Ei tässä on ammusta. Piu. Oh jee, yeah, kaikki villagerit vapaita. Mikäs meillä oli mappi? Onko se tapista? Joo. Okei. Okay. Ja paljon meillä on kaikkea salajuttuja ja muuta. Nolla sekrettiä. Okei, okay. Tää ei vissiin oo mikään iso paikka. Tai sit tää on vaan tämmönen kuin siirtymä mappi ohkain. Oh, cave spidereita. Cave spiderit voi kyllä painua mäkeä. Mitä cave spiderit tekee? Apuks ne myrkkyy tai jotain? Tämä noin. Mä en dikka cave spidereista yhtä. Tai en tiedä dikkaanko tässä. Mitä ne tekee? Apuks jotain myrkkyä? En mä tiedä. En mä ehtinyt vielä ottaa pataan niiltä. Ja nää monster spawnerit on kyllä uusi asia. Ihan kivoi. Saa kerättyä kivasti tuota sielua. Ja jysäyttääkö? Tappaa paljon näitä monster spawnerin ympäriltä noita vihollisia. Mitä nuo tekee nuo cave spiderit? Testataan. Pure. Joo, poisoned. Okei. Okay. No tommonen, kyllä se vähän tekee burridamage. Aika silleen kivasti. Tai kivasti ja kivasti. Eihän se nyt herranjumala kivasti ole, kun mua itteä sattuu, mutta you know, ymmärrätte mitä mä ajan takaa. Ei nyt ei ollut kyllä hyvä räjäytys. Okei. Okay. Yes. Locate villagers. Vieläkö niitä pitäisi täällä olla? Me etsitään. Katsotaan, ettei jäädä tuon kärry alle. Sinä saamari. Okei, ei noi case spiderit tässä nyt, kun niiden pitää päästä niin, no noi hittaita, ja niiden pitää päästä lähelle ja sitten vasta purasta, niin ne poisonaan, niin ne kuoleekin yhdestä iskusta, niin ei ne tässä dungeonsissa nyt mitään kauheen pahoja vihollisia välttämättä oo. Joo, siellä on meillä bossu. Anna tavaraa, bossu. Anna tavaraa, bossu! Kiitos. Mä sain siltä Rapid Crossbowin. Se on vissiin alaspäin, eli kai se on huonompi kuin mikä meillä nykyään. Evoker, no niin. Laama! Hyvä laama, kiitos. En olisi, miten olisinkaan pärjännyt ilman sinua? Mä en muista yhtään, jos tuo Evoker oikeesti paha ja ei se mikään kovin paha ollut. Mä ajattelin, että mä keskustelen asiasta sitten kun Ratchettia pelaa, mutta mä nyt haluan ohimennen mainita, että olin katsomassa viime viikolla sitä tai kahtoin sitä PS5:n pelijulkaisu tai mikä nyt julkistamistilaisuutta olikaan, niin tosiaan kun jos ette ole jostain syystä vielä ajan hermolla, niin uusi Ratchet-pelihän sieltä tulee Pleikka Vitoselle ja varmaan keskustelen ehkä tarkemmin sitten tosiaan jossain Ratchet-videossa, kun kerta Ratchet on kyseessä, niin ihan oli aika paljon minä innostuin, kun minä sen Ratchetin siellä näin, koska sitä on paljon huhuttu, että tuleeko jaha, mäpä heitin TNT sinne, laama tuu pois! Ai. Niin, paljon on odotettu ja huhuttu, että tuleeko sitä okei, free villagers. Älä aja päälle! Mikä siellä ampuu? Jaa, okei. Niistä on vaan paljon, oli tosiaan huhuttu, että tuleeko Pleikka Vitosen launch-titlenä Ratchettia, joka paljon on niinku antanut Insomniakin porukka semmoista niinku epäsuoraa vihiä, että saattaisi tulla, niin sieltäpä se tuli ja minä ainakin olen kovin iloinen vaikka, tai iloinen, koska se nyt tarkoittaa vaan sitä, että mun on pakko homma tässä PS5. En tiedä kuinka hyvin mun pieni opiskelijabudjetti kestää semmosen vähän suuremman investoinnin hankkimista, koska todennäköisesti se on aika kallis varmaan se PS5, mitä sen hardware antaa ymmärtää, mitä siinä oli, niin että se on jotain. Varmaan tulee olemaan sen yli 500 €, mikä on aika kallis, mutta ehkä jos tässä vähän säästelee rahaa, niin siihen on sitten varaa myöhemmin. Okei, nyt varmaan se Leave the Mine. Okei, onkohan tää tämmönen tosiaan pieni 4-5. Ehkä täällä on yksi vielä jossain. Niin, ehkä tää on tämmönen pienempi siirtymäkenttä tai jotain, kun mä oletin, että tää olisi vähän suurempi kenttä. Kun se oli se, just se aavikkotemppeli, oli aika iso kenttä. Ja se oli aika haastava, kun tää nyt ei toistaiseksi ole ollut mikään suuri haaste. Varsinkin se aavikkotemppelin bossi oli aika
aika vaikee. Tai kylläpä se ekalla yrittämällä meni, mutta oli se aika. Kolmonen! Hemmettikö piti? No niin, nyt mä otan pataa. Nyt tähän pitää nyt keksitä joku parempi strategia tähän muuten, kun mennään ja topetaan kaikki. Ehkä me single autotaan näitä täällä vähän enemmän. Laama auta! Sitä mä oon kyllä, tai on silleen tykkää tosi paljon. Jäikö se ton kärry alle? Tykkää tässä pelistä siitä. Tässä pelissä mä tykkään siitä, että tää on aika selkeä. Tai siinä, että vaikka tässä tapahtuu tosi paljon, niin ei me ei ainakaan hirveen helposti pää sekaisin siitä, että niinku ketkä tässä on omia ja ketkä on niinku vihollisia ja mitkä on omia tosiaan partikkeleja ja mitkä on vihollisten partikkeleja ja kaikkea silleen. Ja ainakaan toistaiseksi on mennyt hirveän sekaisin. Joka on aika varmaan semmonen helposti menis sekaisin tämän tyyppisessä pelissä se kaikki partikkeli paskan määrä, kun niin paljon vihollisia on kerralla ja kaikkea semmoista. Joo. Ei sitä arkkua näy vielä, jos täällä semmonen vielä on jossain. What is this? Creeper. Cave spider. Nyt kuule, semmonen! Tuo on kyllä tää asti mun lempiartifakti toi. Mikä tuon kirjan nimi nyt onkaan? Sinarkku. Mä en yhtäkkiä taas muista, mikä sen artifaktin nimi on. Oliko Harvester, kun se oli? Harvester, kyllä. Ja se on vieläkin Power Level 1 tämä artifakti. Et se on aika niinku periaatteessa näihin, kun mulla on näitä Power Levelin. Mitä täällä on 12 ja 16 ja silleen, niin se on Power Level 1 artifakti ja se on silti niinku tosi mättö ja tosi hyvä ja silleen. Tulikohan täällä bossia? Vähän on semmonen aukea, että täällä voisi jopa ollakin. No niin, nyt! Antaa tulla! Oh shit! Redstone Golem. Okei, taisinko mä tähän sen beamin? Olisiko se tässä paras? Ai? Ai? Floor is lava, Mä palaan. How can I heal, please? Mun potioni on cooldownilla. Okei, mä tein ihan hyvää damagea tuohon kumminkin. Älä lyö! Ja au! Mä kyllä kuolen. Shii! Kaksi lifea, okei. Okay. Oh shit, mä saan, tuolla pysyy low HP. Nyt sä kuolet. Okei. Okay. Kuolin. Sitä sattuu. Vieläkö jatkuu homma, vissii. Saanhan ei varmaan kauaa, kun olisiko tää pikkuhiljaa tässä näin. Ja tuolla on vielä emeralde. Ota se talteen. Nyt mä klikkasin taas kolla mun näytöstä. Ulkopuolelle anteeksi tämä inconvenience, no niin. Menkää muualle, mulla on kiire pois täältä. Oh yeah! Woo! So the rumors are true. The illagers are building a dreadful forge under the mountain. Avattiinkohan joku uusi, kun tuossa sanotaan under the mountain, niin josko joku seuraavan luolasta kenttä tuli avattu. Lootboxi! Oho! 10 power leveli harvester. Tuo voi olla muuten hyvä. Tän damage on 2-51 ja tuo on 3-85. Joo. Sehän tarkoittaa vaan sitä, että me ei tehdä tällä enää yhtään mitään. Heippa. Kato sitä muuta luuttia me saatiin. Me saatiin Spelunkers Armor. 21 elaa. Weapon damage boost aura. Lemmikki lepakko. Wow. Mitäs tässä? Tällä oli 23 helaa, vähän enemmän helaa, mutta tällä me saatiin enemmän sieluja. Mä tykkään tästä sieluista vielä vähän ehkä enemmän kuin tästä näin, joten emme tarvitse. Pikakse. Ei tarvi. Rapid crossbow. Ei tarvi tuommoista rapid firea. Tuota me ei tarvita. Mikäs tämä? Tää oli se scatter. Ei tarvi. Mikä tää on? Totem of shielding. Okei, okay, harkitaan. Pidetään nyt nuo. Ja tämä varmaan, eikö 40 helaa, 25 melee attack speedia. Ja paljon nämä helaa kyllä, mutta niinku attack speedikin olisi kyllä aika hyvä.
Annetaan tuolla. Tuolla me ehkä voidaan tehdä myöhemmin jotain, mutta tsekataanpa, että tota... Tuliko tänne muuta lisää villagereja, nyt kun mä pelastin niitä? Onko täällä lisää ukkoi? Ei varmaan oo. Pääses täältä mihinkään? Ei. Silta on ylhäällä. Tästä mä en vois avata mappia täällä kämpissä. Joo, katsotaan nyt. Hitto, kun toi movement speed hidastuu hetkeksi. Tsekataanpa. Joo! Fiery Forge! Okei, tuo näyttää paikalta, jossa voidaan ottaa vähän turpaan. Voidaanko me... Joo, kakkonen on nyt lukittuna. Pakko mennä power level difficulty 3. Tuo voi olla, kuulkaas, haastava. Oh. Ei saa ota, kun mennä sinne sitten seuraavalla kerralla tätä. Kiitti, kun katsoitte. Nähdään sitten seuraavassa osassa tai ja seuraavassa videossa ja kaikessa mahdollisessa. Oikein hyvää kesää kaikille. Jos mä en oo semmoista vielä edes toivottanut. Joo. Nähdään sitten seuraavan videon parissa, mikä ikinä se linjakemmin tuleekaan. Se on sitten näkemisiin.